No niin. Sitten oli tai siis me on kuunnellut tätä jo monta päivää tuossa autossa, ja bändin nimi on Black and Dread Australiasta, thrash metallia. Hyvin. Miten sitä sanoisi? Biisit on nimittäin tämmöiset, niin kuin tämän levyn nimi on Satan is the Law. Tässä yhdistyy Motörheadi ja thrash metal. Eli tämä on 49 minuuttia ja tässä lukee, että tämä on EP. Tämä on 49 minuuttia pistikin. Intro, Hammer Down, eli helvetin hyvä biisi, Satan is Love, ihan helvetin hyvä. Voin sanoa, että tässä on pikkasen semmoisia lisäjuttuja, niin kuin voidaan sanoa, niin niin kuin siis joo, siis tosiaan tämä Black and Red on helvetin hyvä. Tässä on hyvin paljon yhdistyy tuommoinen möterhettimäinen thrash metalli, rock and rolli. Esimerkiksi niin kuin Witch Dist ja Graveyard Shift ja Hell Sent Me Back, Virus This Lane, Lord of Gods, Whiskey and Liter, Ace of Base, tietysti möterhetti coveri, Desecration Mantra. Niin erittäin mielenkiintoinen ja hyvinkin mielenkiintoisen kuunneltava tulleen autossa. Olen varmaan pari kertaa pyörähtänyt läpi tuossa autossa, kun autossa on sitten taas eri musiikit. Suosittelen kyllä huomattavasti, jos tykkäätte Motörheadistä tykkäätte, niin suosittelen tätä albumia tosi lämpimästi. Lämpimästi kaikille. Siinä on tietysti oma laitensa tuommoinen Motörhead-vipa tässä on niin kuin, tosiaan. Ja jos biisistä sanotte niin kuin omista biisistä, niin ehdottomasti Hell Sent Me Back ja tuo Fears of This Lane ja Whiskey and Liter, niin kyllä tässä on niin kuin semmoisen hyvän rokkilevyn verran näitä biisejä, että kyllä tämäkin niin jos minulta kysytään, että paljonko annan, niin annanhan minä 3/5. Tässä olisi nyt kuunneltava tänä iltana, niin se semmonen kun Evil Grey on tehnyt uuden levyn, se vaatii aina semmoisen hyvinkin ison semmoisen ja vakavan semmoisen hetken kuunnella. Mutta nyt sitten toinen levy, mitä kuuntelin tässä kanssa, niin tämä on kyllä 2021, mutta olokoon nyt. Herra on Georg Lynch ja Seamless. Biisiä on semmoinen kuin Guiver, Kola, TJ69, Dead by and Dance on Leaks, I Think Sharks with Laser Beams, Octavia, Supersonic, Hypnotic niin Groove, Thing, Welling Apart, Blood Light Effect ja House of Eternal Return ja The Waked. Ja tämä se sitten vasta olikin mielenkiintoinen tämä kyseinen herra, kun en ole niin kuin pahemmin tätä levyä kuunnellut ennen. Seamless on tämän albumin nimi. Jos niin pitäisi jotain, niin tästä Georg Lynchistä sanon, niin tämä Steve Vai ja Shawn Joe Satrianin ja Yngwie Malmsteenin kanssa yleensä ensimmäiset nimet, jotka mieleen on lahjakkaita kitaristia. Mutta tämä Georg Lynch on myös lahjakas kitaristi, että ei niin kuin jää niin kuin näittenkään varjon. Tietenkin tämä on ollut 80-luvulla Dokkenin kanssa. Itse en ole Dokkenia paljon kuunnellut, mutta siis instrumentaalitarjouksessa ensimmäinen pala. Instrumentaalirokin ystäville Seamless on kunnollinen albumi, sillä se suorittaa kaiken, mitä se haluaakin tehdä. Ei ainoastaan esittele jälleen kerran, kuinka paljon virtuaasikitaristit Georg Lynch todellisuudessa on, vaan osoittaa, kuinka huomiota hän on hyvä. Tämän kuuntelin. Tämän Seamlessin ja totesin, että ihan
ihan mukkiin menevä instrumentaali, minä hän yleensä kuuntele, enkä niistä se ei tee minkäänlaisia juttuja, mutta nyt kuuntelin ja semmonen ihan, sanottako, mielekäs kuunneltava instrumentaalilevystä nyt en rupea niin kuin, niin sanotusti sen enempää sanomaan, mutta jos haluatte kuulla hyvän instrumentaalilevyn, niin ehdottomasti niin suosittelen tätä levyä. Siinä on loistavaa kitaran soittoa ja sovitukset ja sanotukset, että siinä mielessä täytyy sanoa, että on kyllä ihan tosi mielenkiintoinen tappaus. Mullahan on tässä tietysti ollut tämä, kesken jäi nyt tämä Vulkano, mutta Vulkanokin siitä nyt piti tehdä, mutta kun mulla eilen oli aika tiukkaa listaa ja semmoista, niin en tehnyt siitä, mutta Vulkanostakin olen tekemässä arvostelu, jos en nyt huomenna, niin jatkan kuitenkin Vulkanon kuuntelua tuossa niin aika pian. Sitten olihan tässä tuo yksi semmoinen melodellinen bändi, mutta enpähän nyt muista, että mikä se oli se. Se. Levyn nimi nytten. No joka tapauksessa niin palattan asiaan vaikka myöhemmin, mutta nyt tässä tämän päivän jutut ja ottakaa kuunteluun ja ihmetelkää. Näin. Näin. Mutta siis sanotaan nyt tuosta tuo ensimmäinen, no 3/5 ja tuo Georg Klyntski 3/5. Näin.